Kaikki käy, jos valtio maksaa. Mä heitän tuohon vielä tuon klaffin, niin sitten saat aloittaa. No, Halosen Taneli tuolta pohjoisesta, Lapista niin sanotusti, ja olen ollut lähestulkoon koko elämäni niin sanotusti uskossa. Syntynyt semmoiseen perheeseen, jossa nämä asiat on ollut ihan normaalia juttua, että on rukoiltu asioiden puolesta ja uskottu siihen, että Jumala vaikuttaa. Ja en ollut sen vanhempi kuin 7-vuotias, kun mulle tuli vaan jonain iltahetkenä semmoinen tosi vahva ymmärrys siitä, että minä olen syntinen. Minä olin muun muassa valehellut ja varastanut siihen mennessä ja koin sen tosi voimakkaana syyllisyytenä, että nyt ei ole niin kuin kaikki asiat kunnossa, vaikka vanhemmat ei todellakaan mitään syyllistävää tyyppiä olleet. Ja kerroin ongelma äidille ja äiti pyysi isän siihen avuksi. Ja isä sitten kysyi multa, että uskonko minä Jeesukseen, että Jeesus on sovittanut ne minun synnit ja kuollut niiden puolesta. Ja minä melkein suutuin isälle ja sanoin, että no totta kai minä nyt sen uskon, että oli sen verran tuttuja ne asiat. Ja näin ollen isä rukoili siinä minun puolesta lyhyesti, julisti mulle synnit anteeksi ja me muistan sen vielä erittäin selkeästi, vaikka siitä on nyt semmoinen 32 vuotta kutakuinkin aikaa, että se oli semmoinen tuntu, niin kuin olisi ollut iso tämmöinen kivi tai reppu täynnä kiviä selässä, niin se vaan niin kuin yhtäkkiä nostettiin kokonaan pois, täydellinen vapaus tuli sen syyllisyyden tilalle ja tuli ihan semmoinen kirjaimellisesti olo, niin kuin jalat ei olisi koskettanut maata. Ja meni jopa peili eteen tarkistamaan, että onko minä ollenkaan saman näköinenkään kuin aikaisemmin. Joten kun Raamatussa puhutaan uudesti syntymästä, syntymisestä Jumalan lapseksi, niin mulla on kyllä hyvin selkeä kokemus siitä, että minulle tapahtui juuri se siinä tilanteessa. Ja edelleen nyt tässä kohta melkein nelikymppisenä, niin se ei ole se kokemus, ei ole laimentunut ja ymmärrys siitä, että Jumala on ja Jumala toimii, niin se on vaan koko ajan vahvistunut ja entistä enemmän uskallan elämässäni luottaa siihen, että Jumala kyllä hoitaa hommat kotiin.